siellä moottorikerho, Mitsu Lancer Evo 6 on tuo hänen ajokkeensa ja tosiaan hallien Tuukka. Kyynissä runsaasti itse luottamusta. No se on ihan hyvä katkoskuskin penkillehän sitä tavallaan mahtuisi sikäli kun sitä sieltä löytyisi. Ja Tapetta Rally Systems RTE Motorsport eli tuo Erosen kautta Esupin kuullaan apuolla. Nopeinhan Tuukka oli, eli ei muuta kuin Tuukallekin siitä vielä